Pasqua va per là. Tuossa Tampereen kieppeillä jännitys kasvaa. Onkin jo täällä soihtokulkue. Joulupukki on saapumassa juuri, tulee tästä, minne kättäni näytän, tulee juuri sisälle kaikki lapset. Joulupukki tulee juuri. Niin. Minä en nähnyt sitä, mä nyt kattoo, mä en nähnyt. Arvoisa yleisö, on ilo nähdä teitä näin runsaslukuisena tässä Kankaanpään yrittäjän järjestämässä joulun avauksessa. Tämä jo perinteiseksi tullut tapahtuma Hyvä joulu Kankaanpäästä tuntuu kulkevan entisiä latujaan. Se siinä on näyttävintä, että yleisömäärä jatkuvasti on kasvamassa. Ja arvoisa yleisö, nyt me aloitamme tämän joulukadun avajaisseremonian näin virallisesti. Pyydänkin tänne voimakkaiden aplodien saattavana kaupunginhallituksen varapuheenjohtajan ja elinkeinolautakunnan puheenjohtajan, ja hän on herran nimeltään Pentti Rajala. Tervetuloa! Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat. Kun Kankaanpään elinkeinoelämän monipuolistaminen alkoi noin 15 vuotta sitten, pantiin se tyydytyksellä merkille sekä kunnallisessa päätöksenteossa että työtä vailla olevan väestönosan joukossa ja yleensä koko Kankaanpäässä. Näihin aikoihin alkoi myös mittava rakentaminen, mikä on jatkunut aina näihin päiviin asti ja toivottavasti jatkuu edelleenkin, vaikka näkymät ripeälle kasvulle lähitulevaisuudessa eivät olekaan kovin hyvät, kun nyt katsotaan valtakuntatason puitteissa. Sitkeällä työllä voidaan kasvua ylläpitää tulevaisuudessakin, jos vedämme yhtä köyttä samaan suuntaan. Pidämme jalat maassa, tunnustamme olemassa olevat realiteetit, kannustamme yritystoimintaa asiallisin perustein, pidämme huolta, etteivät byrokratian rattaat tukahduta yritystoimintaa, niin kasvumme on edelleenkin myönteistä. Teollinen kasvumme alkuvuosina havaittiin, että Kankaanpäässä palvelu- ja liike-elämä ovat jäämässä jälkeen. Tästä oltiin huolestuneita. Täällä kovalla työllä hankitut markat matkasivat Poriin ja Tampereelle hakemaan liikekeskusten palveluja, eli suuri määrä rahastamme palveli muiden etuja. Kankaanpään liikemiehet tiedostivat nämä epäkohdat, niinpä tähän torin ympärille ja lähietäisyyden rakennettiin liiketaloja, joissa meitä palvellaan runsain valikoimin myös monissa erikoisliikkeissä. Tämä nopea kehitys lisäsi kaupan ja palvelujen työpaikkoja niin, että niiden määrä ylitti teollisten työpaikkojen määrän huomattavasti. Palvelupaikkojen määrään on laskettu tällöin muun muassa varuskunnan, koulujen ja terveyspalvelujen työpaikat. Kankaanpääläiset yrittäjät eivät vain odota meitä hakemaan palveluja,
vaan haluavat tulla mukaan kansan keskuuteen. Siitä on todisteena jälleen kerran tämä tämänvuotinen kampanja Hyvä joulu Kankaan päästä. Osto- ja urakkatarjoussäännöksiä muutettaisiin siten, että pienen hintaeron ollessa kyseessä huomioitaisiin ensisijaisesti paikkakunnan oma yrittäjä hallintokunnan päätöksen tai kaupunginhallituksen päätöksellä. On muistettava se tosiasia, että yrittäjien ja kaupungin yhteistyö lisää työpaikkoja ja paikkakunnan hyvinvointia kaikkien meidän kansalaisten hyväksi. Arvoisa yleisö, te jotka olette tulleet läheltä ja kaukaa. Vaikka joulu ja sen sanoma ei olekaan kaupallinen, vaan sillä on syvällisempi merkitys ja tarkoitus. Me olemme kuitenkin tottuneet antamaan ja saamaan lahjoja. Kankaanpääläinen liike-elämä palvelee meitä varastot täynnä laatutavaroita kilpailukykyisin hinnoin. Siis vielä kerran, hyvä joulu Kankaanpäästä kaikille vuonna 1984. Omasta puolestani toivotan kaikille myös hyvää joulua. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt hyvät lapset, joulupukki on juuri tulossa sisään tuolla bussilla, kaksikerroksisella bussilla. Annetaan joulupukille oikein näin kovat aplodit. Kaikki lapset huutaa nyt. Oikein lujaa. Joulupukki on juuri saapumassa tuolla. Bussilla, mutta joulupukki on joutunut ruuhkaan. Joulupukilla on muutenkin käynyt vähän huonompi tsäkä. Silmät, silkohapset, terve teille, hienokaiset, leikkiväiset, laulavaiset. Hauska tääl ois iltahetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusen luota, kuusen luokse, mulla matkan tunti juoksee. Annetaan tytöille vähän aplodeja, arvoisa yleisö, tässä musiikkiopiston tyttöjä Anna-Maria Sari. Ja hetkisen kuluttua me tarvitaan myös joulupukkia. Joulupukki on kohta mun leikissä tuomarina, mutta ei vielä, ettei lapset ihan villiinny. Joulupukki on kohta tuota noin niin eräässä seremoniassa tässä. Se on hyvä, että lapsilla on hauskaa, kun me vanhemmat ollaan ja meillä alkaa kaikilla kalkki pöllättää. Tämä maailma on lasten maailma, muistetaan se. Mutta nyt, hyvät ystävät, alkaa yrittäjäpalkintojen jako. Jos joulupukki menisi vähän aikaa tuonne orkesterikaappiin, muuten lapset repii pukin aina. Pukilla menee joka joulu aina hermot. Se on erittäin vaarallista. Pukilla on maailman kovimmat hermot, mutta joulun jälkeen aina niin kuin repee, kun lapset on niin hirvittävän villejä. Aika hyvä taktinen kuvio. Tulla hakee karkkia. Missä äiti on? Ei no, leikki. Nyt pyydän paikalle osuuspankin johtajan Teuvo Pakkalan, jolla on hyvin kuuluisa nimi. Tervetuloa, OP-mies Teuvo Pakkala. Ja sitten yrittäjäyhdistyksen puheenjohtaja Erkki Pajunen, jotka tulevat täällä, eikö niin, Teuvo, jakamaan yrittäjäpalkintojen jaon, ja annankin puheenvuoron Teuvolle nyt, ole hyvä. Kiitoksia. Arvoisa yleisö, ja varsinkin te pienemmät, olisitte kyllä nyt sitä mieltä, että nyt olisi Pukin puheenvuoron paikka, mutta Pukkikin on varmaan samaa mieltä kuin minä, kun sanon, että ei ilman yrittäjiä Pukikaan tulisi toimeen. Ei niitä kaikkea on saaja, on yritys, joka on työllistänyt eniten kuin mikään muu kankaanpääläinen yksityinen yritys kankaanpääläisiä ja on pitänyt meidät muutenkin lämpimänä. Palkinnon saaja teollisuuden alalla Reima Oy. Pyydän
toimitusjohtaja Hurmerintaa ottamaan palkinnon vastaan. No niin, kun me olemme täällä Pohjois-Satakunnassa, melko kaukana muista asutuskeskuksista, on ollut tärkeää, että joku on meitä sekä vienyt täältä rintamaille, sekä myös tuonut lisää kankaanpääläisiä tänne. Ja tämä yritys, joka on huolehtinut siitä, että me kankaanpääläiset olemme päässeet kulkemaan, on seuraava palkinnon saaja. Artturi Anttila Oy. Signe Anttila tulee ottamaan palkinnon vastaan. No niin, ja sitten on kaupan palkinnon vuoro. Meillä on täällä kankaan päässä oma kauppailmiö, ja se on valittu tänä vuonna palkinnon saajaksi. Ja tämä kauppa on Hamsteri KY. Onko Ville paikalla? Palkinto luovutettaisiin. Jaha, sieltä se Ville tulee. Meidän palkinnonsaajien puolesta paljon kiitoksia tästä arvokkaasta tunnustuksesta. Me kaikki tiedämme, mitä yrittäjyys merkitsee ja mitä se merkitsee täällä Kankaanpäässä. Haluan toivottaa menestystä myös kankaanpäläisille yrittäjille ja samalla Näin reippaasti täältä tullaan. Tervetuloa tänne, tytöt. Jaha. Päästätkö irti? Mä siihen noin. Osallistutte juuri yhteen kilpailuun tässä. Kuka pojista on jo täyttänyt 8, mutta ei vielä 10? Nyt pystytukka show on syntynyt. Hyvät naiset, hyvät herrat, tervetuloa. Ehkä kättelemme. Terve. Mikä sun nimi on? Sami. Hyvä, Pete. Joo. Ja mikä se oli? Sami. Hyvä, Jukka. Sami kiltti, meppäs tyttöjen väliin tuohon, noin. Ja sit seisotte näin, hei, ette liiku ollenkaan, seisotte, katsotte suoraan. Joo. Katsokaa, hän on tullut isän, isä ei ole päässyt ulos, hänellä on isän pait, ei olekaan. Kankaanpää jääkarhut, mikä numero? Numero 9, legendaarinen 9. Pelaatko jääkiekkoa vai jalkapalloa? Jääkiekkoa. Mikä paikka? Oikea puolustaja. Oikea puolustaja, katsokaa minkä näköinen mies. Kokeillaan vähän hauperia kanssa. Noin, jännitä. Voitko jännittää? Oho. Enpä enää vinoile yhtään. Joo, menepä siihen Simo. Jaha, löytyykö täältä vielä yksi urhoilin? Löytyy pukkihaki, täältä tulee oikein reippaan näköinen. Näin. Jaha, mikä sinun nimesi on? Mikä? Tuula. Tuula? Tuure. Tuure? Sitä mä ajattelin, että Tuure sä oot, eikä mikään Tuula. Ootko? Ootko? Oot! Et oo, hyvä. Kukin pitäis tietää, ettei tontut ainakaan ole kihloissa kenenkään kanssa. Näin, joulupukki. Millä se joulupukki oikein tuli tänne? No, ei ollut lunta, niin minä tulin tommosella kaksikerrosbussilla. Vuokasin sen tuolta yhdestä autoliikkeestä ja ne sanovat minulle, että täällä sitten pukki vaan aja ojaan. Mä sanoin, ei nyt mitään liukkaita ole ja niin kuin ei olekaan.